Hyvät opiskelijat, mietin pitkään, mitä vittua voisin sanoa teille tulevaisuudesta. Anteeksi. Meidän tulevaisuus tulee olemaan erilainen kuin yksikään tulevaisuus aiemmin. Meidän tulevaisuus tulee olemaan perseestä. Mut meitä ottaa myös hyvin kaunis Mitä vittua? Eräänä päivänä Muumipeikko ystävineen lähti peröseilemään erikoiselle saarelle. Teillä on pitkä matka. Panin kaiken varalta. Tulin 2 kertaa. Kiitos. Kiitos. Ja olkaa rasisteja. Jos lähdette nyt heti matkaan, teidän pitäisi päästä saarelle. Mitä sitten, jos kuli nousee, kun olemme puolimatkassa? Nipsu, ei se niin nopeasti käy. Lähdemme panomatkalle hyvissä ajoin. Mutta mistä me tiedämme, mikä on hyvissä ajoin? Älä sitä murehdi, kun on aika panna. Minä ilmoitan teille kunnon pamauksella. Hei sitten! Typerys. Hurraa! Minä pyydystin sen! Katso! Nipsu! Oikea mustekasetti! Juu. Nipsu! Mitä varten sinä siinä seistä möllötät? Juu. Et sinä siitä mitään näe, senkin idiootti! Juu. Nipsu! Juu. Tyhmyri! Minne Nipsu on mennyt? Nipsu, homma, missä olet? Oletko löytänyt Nipsu? Tällä väliä! Oletko löytänyt? Tällä väliä! Oletko löytänyt Nipsu? Oletko löytänyt? Oletko? Mitä? Hauskaa. Minua nälättää saatavasti! Lämmitetään Muumipekkoon nuotiolla, kun Muumipekko on ensin saanut tulen syttymään. Katsos tätä. Onpa se paska. Aivan niin. Ja sinä näytät rätti väsyneeltä, hyvä poliisimestari. Mennään juomaan korvaa. Sinä myös, Niisku. Joo.